niin, terve. Ajattelinpa tuossa aurinkoisen talvipäivän kunniaksi tehdä Food Factory-videon taas pitkästä aikaa. Ei ole tullut paljon kuvailtua ruoan laittamisia, niin tehdään nyt sellainen. Ja tällä kertaa tehdään taas lihapullia, mutta verrattuna siihen ensimmäiseen lihapulla-videoon, niin tehdään nyt ihan alusta pitäen. Eli tehdään se taikina ja maustetaan taikina ja pyöritellään lihapullat ja sitten paistetaan ne. Ja tällä kertaa paistaminen tehdään airfryerilla, ei pannulla eikä uunissa. Että katsotaan mitä näistä nyt tällä kertaa syntyy. Eli siinäpä on kulho. Sitten täältä kaivetaan 400 grammaa sikanauta jauhelihaa. Sitten otetaan perinteisiä mausteita. Ja sitten mitä olen käyttänyt, niin käytän kaurahiutaleita ja ranskalainen sipulikeitto. Antamaan myöskin sitä struktuuria ja makua näihin lihapulliin. Tuolta otetaan sitten vielä tämä yksi Provincial Herbs mauste. Tätä en ole käyttänyt pitkään aikaan. Tämä on hirmu hyvä mauste ja soveltuu kyllä ihan mihin tahansa liharuokaan. Sitten tietysti kananmunaa tarvitaan. Kananmuniakin pitäisi olla. Elikkä noin. Eli näistä aineksistahan sitä sitten pitäisi ruveta vääntämään. Otetaan tuosta ihan ekana tuo jauhelihaa. Eli siinä on sikanautaa 400 grammaa. Sitten nakataan sinne yksi pussillinen ranskalaista sipulikeittoa. Tämä on tämä sipulikeittojuttu. Tämä on tullut tuolta Exanopin kautta. Niin kuin olen hänen lihapullia joskus aiemminkin kehunut, niin tämä ranskalainen sipulikeitto antaa yhden hyvän lisämaun siihen. Sitten laitetaan kaurahiutaleita. Tämä on nyt vähän semmoinen arpominen. Katsotaan. Laatikko aukeaa vähän huononlaisesti, mutta aukeaa kuitenkin. Paljonhan noita nyt osaisi tuohon laittaa. Arvotaan sinne jotakin. Tässä vähän edestä pois. Olen käyttänyt aiemmin tuommoisia annospusseja, niin nyt ei kaupassa ollut niitä, niin nyt joutuu ottaa tälleen ihan irtotavarana. Niin nyt tämä menee kyllä ihan oikeasti arpomisen piikkiin. Laitetaan nyt ton verran. Siinä on ehkä joku tommonen
50-60 grammaa. Sinne vaan. Katsotaan mitä siitä syntyy. Ja sitten yksi mikä tietysti pitää laittaa tulemaan on lihalievi. Mä en oo en käytä vettä enkä maitoa tässä, vaan teen ihan lihaliemen tuohon ja käytän sitä sitten kosteuttamaan ja antamaan nestettä tonne taikinaan. Eli tuosta laitetaan vähän vettä lämpenemään mikroon ja sitten sinne sulatellaan vähän lihalientä. Odotellessa jatkaa tätä maustamista. Eli sinne tulee valkosipulijauhetta, tavallista sipulijauhetta, kun mulla ei ole nyt tuoretta sipulia ei ole kotona, niin laitetaan näitä jauheita tänne. Merisuolaa. Suolan määrä on taas vähän semmonen musta tulityyppinen ratkaisu, katsotaan nyt. Todennäköisesti joudun vähän lisäämään ihan tavallistakin suolaa. Sitten laitan tätä Chili Explosion chili-maustesekoitus. Tää on ollut tosi hyvä. Ei kun tänne vaan. Ja sitten on tämä Chicken and Steak. Eli nyt sinne on laitettu mausteita. Sitten sinne laitettiin kananmuna. Ja nyt näitä sitten ruvetaan tässä sekoittelemaan semmoiseksi tasaiseksi taikinaksi. Samalla vähän katsotaan, että miten tämä koostumus, että tuleeko tästä semmoinen kuohkea vai tuleeko semmoinen liian liimamainen. Jos tulee liian liimamainen, niin sitten lisätään tuosta kaurahiutaleita. Sinne nakataan ihan jonkun verran lihalientä. Sekoitellaan nekin sinne ja sitten annetaan jonkun aikaa tämän taikinan tässä tekeytyä. Vähän rupeaa nuo kaurahiutaleet siellä turpoamaan ja antaa siihen sitä kuohkeutta lisää. Ja niitä nyt ei se nyt hirveän kauan tarvitse olla joku 15-20 minuuttia, kun sen antaa olla, niin se silloin hyvin lähtee nuo hiutaleet sieltä turpoamaan. Ja vähän on ehkä liimamaista, että pannaanpa pikkusen ihan vähän lisää. Kaurahiutaleita sinne. Näillä hiutaleilla ja sitten tuolla lihaliemellä on helppo tätä koostumusta säädellä. Ja lihaliemi sen takia, että se lihaliemi itsessäänkin antaa sitten taas tänne lisää makua. Nyt ei valitettavasti ole mitään tomaattisosetta eikä pyreitä eikä mitään muutakaan kotona. Semmoinenkin olisi tähän nimittäin ihan hyvää. Sitten vielä pikkusen lisää lihalientä. Noin, se on nyt siinä. Nyt sen annetaan
Annetaan hetken aikaa seisoa tässä ihan huoneen lämmössä ja otetaan, että sieltä olet vähän siinä turpoa. Jatketaan sitten. No niin, ja tässä odotellessa voidaan ottaa sitten airfryerin valmiiksi tuohon pellalle. Tämä on osoittautunut ihan näppäräksi vehkeeksi. Vaikka nyt en ole hirveän paljon tätä käyttänyt, mutta on näitä nimenomaan lihapullia on tullut tehtyä muutamia kertoja ja sulattanut muun muassa pakastepiirakoita ja tämmöistä näin. Että hirveän hyvä ja nopea vekotin. Pitäisi vaan vielä enemmän opetella käyttämään ja hyödyntämään niitä ominaisuuksia, mitä siinä on. Okei, nyt on semmoinen 20 minuuttia mennyt ja ruvetaan pyörittelemään lihapullia tästä nyt. Nämä on tehnyt sen pyörittelemisen teen ihan manuaalisesti. Manuaalisesti sillä tavalla, että hiukan kastelen kättä tuossa vesihanan alla ja sitten ihan arviokaupalla taikinaan käteen ja sitten tuommoinen kevyt pyöritys. Yritän olla silleen, että niitä hirveästi puristele kasaan. Että niistä ei tule semmosia tavallaan liian tiiviitä. Kokoa joutuu tässä pyöritellessään niin pikkusen säätämään ja katselemaan. Yritän tehdä niistä nyt silleen suurin piirtein tasakokoisia. Jo pelkästään sen takia, että ne paistuukin vähän tasaisemmin, kun ne on suurin piirtein samaan kokoisia. Ja tietenkin onhan se syödessäkin se annoskoko, kun säilyy samanlaisena. Hyvä niin. Tähän on kai olemassa monta eri koulukuntaa, miten näitä pitää tehdä ja pyöritellä ja kenen mielestä mikäkin tapa on se oikein. Itse olen näitä tehnyt näin ja todennut, että hyvää on tullut. Edelleenkään näillä ei osallistuta mihinkään lihapullien kauneuskilpailuihin, niin kuin ei myöskään niistä eka videon lihapullilla. Tämä on lähinnä ravintoa, mitä tässä yritetään nyt väkrätä. Tuossa airfryerissa paistaminen on sekin oma taiteenlajinsa. Silloin kun eka kerran tein niitä lihapullia tuossa airfryerissa, niin se oli vähän semmoista arpomista, en ihan oikein tiennyt, että minkä näköistä lämpötilaa ja miten pitkää aikaa ja muuta, mutta nyt näitä kun on muutaman kerran tuossa tullut tehtyä, niin on tullut semmoinen tietynlainen näppituntuma, eli ohjeissa jossakin luki, että 185 ja oliko se 18 minuuttia tai jotakin, mutta ne on ihan liian tarkkoja ohjeita tuommoiset. Mä oon yleensä tehnyt niin, että mä oon laittanut sen lämpötilan vähän alemmaksi, eli tuonne muistaakseni 165. Ja sitten laittanut parikymmentä minuuttia sinne aikaa, mutta en niin kuin anna yhtäjaksoisesti olla sitä 20 minuuttia, vaan tietenkin välillä siinä sitten auhon ja katon sitä ja pyörittelen niitä vähän tuolla korissa, että ne paistus mahdollisimman tasaisesti niin kuin joka puolelta. Niin olen huomannut, että se 20 minuuttia siihen annoksen paistamiseen saa helposti menemään ja niin kun niitä pyörittelee siellä, niin ne ei sitten mene myöskään sillä tavalla ylikypsäksi eikä kuivaksi. Nämä on vähän kaikki tämmöinen, meikäläisesti niin kuin on tainnut sanoakin, että minun ruoanlaitto on vähän semmoista musta tuntuu tyyppistä tekemistä, että ohjeita luen, mutta en minä ohjeita aina välttämättä orjallisesti noudata. Ajattelen niitä enemmän suosituksina kuin suorina ohjeina.
Tässä vaiheessa voisi sanoa, että hyvä tuli mumman jalasta. Viimeinen on vähän pienenlainen, mutta se on sitten semmonen maistelupullo. Noin, ne tuli nyt pyöriteltyä. Siinä niitä on se 18 kappaletta. Ja olen paistanut nämä 18 lihapullaa, niin näistä silleen sopivasti puolet, eli 9 mahtuu aina kerrallaan tänne hyvin silleen väljästi tänne paistokoriin, niin se ilma kiertää kunnolla siellä ja siellä ei tule, tai se kypsyttää niin kuin selkeästi tasaisemmin näitä. Olen käyttänyt, mulla on tämmöstä oliiviöljyä, niin tätä on sitten vähän suhauttanut noihin kun olen laittanut. Noin 165 astetta lämmintä ja sitten tuolta naputellaan sinne parikymmentä minuuttia. Nyt siellä on parikymmentä minuuttia paistoaikaa ja 165 astetta on lämpötila, niin sillä me lähdetään sitä nyt tekemään. Ja täällä oli sitten ne lihapullat ja ei muuta kuin kori koneeseen ja käynnistetään kone ja laitetaanpa tuosta vielä ilmastointia päälle, eli vetämään vähän noita käryjä ja höyryjä pois siitä. Siellä ne nyt lähtee paistumaan ja sitten niitä tuossa välillä aina katsellaan ja pyöritellään ja katsotaan, että minkälaisia niistä tulee. No niin, nyt ne on siellä semmoisen 4 minuuttia ollut ja tuoksun perusteella voisi kuvitella, että ihan hyvää on tulossa. Eli otetaan se vilkaistaan, miltä ne näyttää. Näkyykö ne nyt siihen kameraan ollenkaan? No, näkyy ne vähän. Nämä näyttää nyt jo ihan hyvältä ja nyt sitten vähän pyöritellään täällä niitä. Ja jatketaan sitä paistamista. Taas tommonen noin 5 minuutin pätkä ja sitten katsotaan uudestaan miltä ne näyttää. No niin, nyt alkaa olla semmonen 10 minuuttia täynnä. Katsotaan taas miltä nämä näyttää. Joo, näissä alkaa olla väriä jo ihan niin kuin omiksi tarpeiksi. Ja vielä vähän pyöritellään täällä niitä ja jatketaan paistamista vielä ainakin se 5 minuuttia. Tää on tämmöistä arpomista aina. Okei, katsotaan miltä nyt näyttää. Joo, nyt nämä on itse asiassa alkaa olla aika hyvän väriset, että olettaisin niiden olevan niin kuin ihan valmista tavaraa. 7 minuuttia näköjään jäi 6-7 minuuttia pois, niin sitten voidaan tuosta sen verran avataan yksi niistä ja katsotaan, että tuosta otetaan ja näitähän pitäisi olla täältä sisältä harmaita.
harmaata, niin näkyykö se siitä? Oikein kypsältä ja hyvältä näyttää. Eli tällä kertaa me tyydytään tuohon noin 13-14 minuutin paistoaikaa ja ei muuta kuin seuraava satsi sitten koneeseen. No niin, tästä sitten voidaan tämä testikappale maistaa. Kuuma se ainakin on. On hyvä. Struktuuri on just semmoinen kuin pitää ollakin, semmoinen kuohkea ja maku on hyvä ja suolan määräkin sattui nyt ihan hyvä. Tälleen voi sanoa, että voin kehua vaikka itse teinkin. Siinäpä se kone laulaa ja puhina kuuluu ja pihapullat paistuu. Nyt on tietenkin sitten perunat varmaan kohta laitettava kiehumaan ja sitten tämmönen vähän myöhäisempi lounas tänä lauantaina. Ei muuten kestänyt kehumista tuo säätila tuolla ulkona silloin kun aloittelin, niin silloin paistoi aurinko. Nyt ei paista, nyt sataa lunta. Mutta kaipa se näin. Helmikuun puoleen väliin kuuluukin lumisade ja jopa pakkasta. Pakkasta taitaa olla 10 astetta. Ei itse asiassa ihan hyvä ulkoilukeli. sitten perunoita odotellessa, niin taas tämä ruoanlaiton ikävä vaihe, eli
siivoaminen ja airfryerin putsaaminen. Sepä oli aika lämmin. Tuosta nyt ei siitä nyt juurikaan mitään näe, mutta ei siellä sitä rasvaa. Sitä on loppujen lopuksi aika vähän tuolla. Tuolla pohjallaan. Ihan normipesuaineella. Fairia koneeseen ja kuumaa vettä ja harja, niin niillä pärjää kyllä. Tänään voi pestä myös pesukoneessa tän korin, ei se nyt ole mikään ongelma, mutta kun ei ole nyt pesukoneessa kovin paljon muuta tavaraa, niin en viiti jättää sitä sinne ottelemaan. Mieluummin pesen tämän manuaalisesti ja se on sitten valmiina odottelemassa, jos innostuu jotakin tällä tekemään. Noin. Se on valmis, ei muuta kuin hetkeksi kuivahtamaan tuonne kuvauskaappiin ja sitten noin. Siinä se nyt tuli Food Factory taas tehtyä ja syömistä minä nyt en viiti kuvata, se ei siitä ole miksikään muuttunut, se on ihan samannäköistä kuin aina ennenkin. Tämmönen video tällä kertaa. Talvipäivän kunniaksi. Ei muuta kuin moi vaan ja seuraavaa odotella.